Eli aloitetaan. Aloitetaan virallisesti avajaisseremonia, eli avajaissanat tulee sanomaan Tampereen kaupungin liikuntatoimenjohtaja Pekka P. Paavola. The official opening words will be stated by Pekka P. Paavola from Steel Tampere. Tampereen kaupungin puolesta tervetuloa kolmansiin Judon Eurooppa-kappiin tänne Tampereelle ja Tampereen Areenalle. Tampereen kaupunki pyrkii olemaan aktiivinen tapahtumajärjestäjä sekä urheilussa ja kulttuurissa, ja tämä Judon Eurooppa-kappi sopii erinomaisesti tämän samaan kategoriaan. On the behalf of City of Tampere, I wish you all warm welcome to Tampere City. I wish you all best luck for the competitors, for the referees, and of course for the organizers. I wish you pleasant weekend here in Tampere, and I hope best luck for the competitors. Welcome.